Ja tässä on varsin erikoinen tilanne. Nimittäin toisella pöntöllä pitäisi Viikingien vastassa seistä Markku Suonenvirta, mutta siellä seisoo toinen juontaja, Katarina Ebeling. Katarina, miksi sä nyt siellä oot? No kuule, kun Markulle sattui pikku haaveri, niin ajattelin, että tässä nyt vaaditaan semmoista kovempaa kaveria, niin ajattelin nousta puikkoihin tänne. Ja siitä kunnon aplodit! Millä taktiikalla sä aiot tän lähes 100 kiloa painavan Viikingin heittää alas sieltä? No kuule, siinä on vähän vielä miettimistä. Mä hion tätä taktiikkaa, enkä mä aio sitä tässä vielä paljastaa, koska se nyt ei ole ehkä ihan tarkoitus. Mitäs Viikingi, mitäs sulla on mielessä? No älä sitä sano kuitenkaan, mutta kerro mitä sä aiot tehdä nyt? No täytyy sanoa, että pienessä tytössä on sisu, mutta jos niin paljon sisua, niin turpaa tulee kans sit. Toteuttaako Viikingi Katarina vastaan uhkauksessa, sen me näemme nyt. Ja Katarinahan perii Suonenvirralta 10 pistettä ja Viikingiltä puikko pois kädestä. Ja sitten Katarina aloittaa näköjään Viikingin pintaverenkierron vilkastamisen ja vilkastuttamisen. Paljon muuta tässä ei tapahdukaan, mutta tässä voitte jokainen todeta omin silmin, että mela, jota tässä pitäisi heilutella, se on melko raskas ja painava. Nämä iskut uppoavat leukaperiin, mutta niillä ei ole mitään tehoa. Viikingin pintaverenkierto vaan paranee ja 3 sekuntia Katarinalla jäljellä vielä tappoaikaa ja aika loppuu kesken. 5 pistettä. Ja näin Katarina hymyssä suin mäiskii Viikinkiä ja aika tarkasti korvalliselle tulee. Katarina on ilmeisesti tottunut näitä korvapuustoja